Moikka ja tervetuloa kanavalle. Tällä videolla mä ajattelin kertoa teille vähän mun tulevasta itärajan vaellusreissusta. Käydään läpi, että mistä idea koko reissuun lähti ja vähän noita käytännön järjestelyjä. Sen lisäksi mä teen erilliset videot vielä varusteista, miten mä oon valmistautunut tähän reissuun henkisesti ja fyysisesti, mikä mua jännittää, mitä mä odotan eniten sekä vähän hygieniapuolta. Mut näistä tosiaan tulee omat videot, koska muuten näistä tulisi pitkiä kuin nälkävuosi eikä kukaan näitä jaksaisi katsoa. Mut sen pidemmittä puheitta aloitetaan vaikka siitä, että mistä tää idea koko reissuun lähti. Ja mennään takaisin viime vuoteen, eli mähän on siis innostunut vaeltamisesta vasta viime vuonna. Ja pisin reissu, minkä olen heittänyt tähän asti, on 80 kilometriä, eli kauhean pitkälle en ole vielä päässyt. Mutta sitäkin enemmän on kyllä ottanut selvää retkeilyyn ja vaeltamiseen liittyvistä asioista, muun muassa eri Facebook-kanavien kautta, mutta myös googlettamalla, lukemalla eri blogeja sekä viettämällä hälyttävän monta tuntia YouTuben syövereissä. Ja siinä kun mä selvittelin kaikki juttuja, niin satuin törmää semmoiseen vaellusreittiin kuin Pacific Crest Trail, lyhyemmin PCT, joka on siis Yhdysvaltojen länsirannikolla Meksikon rajalta Kanadan rajalle kulkeva 4270 kilometriä pitkä vaellusreitti. Ja suuruuden hullu kun luonteeltani olen, niin innostuin sit tietysti tästä ja sen jälkeen on valehtelematta katsonut varmaan kaikki videot, mitä YouTubesta löytyy kyseisestä reitistä ja lukenut eri blogeja ja sun muita. Ja siitä on siis tullut mulle semmonen jonkunlainen päähänpinttymä kautta unelma, mikä olisi kiva sitten joskus tulevaisuudessa toteuttaa. Ja sen verran kuitenkin luonteestani poiketen ajattelin, että ehkä kerrankin elämässä voisi olla hyvä olla menemättä suoraan syvään päätyyn ja kokeilla, että millaista toi pitkän matkan vaeltaminen oikeasti onkaan ihan tällä Suomen maankamaralla. Koska saattaahan olla, että mä oon mielessäni maalannut liian ruusuiset kuvat tästä, että mitä se oikeasti tarkoittaa vaeltaa niin kuin satoja saati sitten tuhansia kilometrejä. Joten mä aloin sitten ottaa vähän selvää, että mitäs kaikkia reittejä täältä Suomesta mahtaisi sitten löytyä. Ja sitten tosiaan Facebookissa tuli juttua Teemu Hartikaisen kanssa, joka on erittäin kokenut pitkän matkan vaeltaja ja partiolainen. Mä linkkaan Teemun Instagram-tilin tähän videon kuvaukseen, niin voitte sieltä käydä sitten katsomassa, että minne kaikkialle Teemu on jo elämässään ehtinyt. Mutta Teemun kanssa tuli siis juttua, että olisi itärajalla semmoinen mukava pätkä ja ilmeisesti näiden joidenkin reittien huoltaminen on sitten lopetettu, että nyt olisi otollinen aika sitten käydä vielä vaeltamassa ne ennen kuin ne ehtii kasvaa umpeen tai puut on kaikki hakattu maan tasalle. Eli siis vastaus siihen kysymykseen, minkä mä sain Instagramissa, että vaellanko yksin, on ei. En siis vaella, Teemu lähtee mukaan. Mutta sen verran mainitsen kuitenkin, että meillä on molemmilla omat varusteet mukana, eli ei olla millään tavalla riippuvaisia toisistamme. Ihan jo siitä syystä, että jos sattuu jotain, niin toinen voi silti jatkaa matkaa, jos toinen joutuu jättämään leikin kesken. Mut myös siitä syystä, että mä itse nautin yksin matkustamisesta ja vaeltamisesta, eli mä haluan joka tapauksessa jonkun verran omaa aikaa ja nauttia siitä luonnosta yksinään, niin se on sitten mahdollista meille molemmille. Mut joo, jos mennään sitten tuohon varsinaiseen reittisuunnitelmaan, eli suunnitelmana on lähteä sunnuntaina 7.6. Ilomantsin Möhköstä kohti Hossan kansallispuistoa hyödyntäen noita eri itärajan retkeilyreittejä. Karkeasti laskettuna retkikartalta mä sain kokonaismatkaksi 595 kilometriä. Mitään korkeuseroja tässä ei ole otettu huomioon, mutta ei niitä nyt liiemmin tuolla itäisessä Suomessa olekaan. Aikaa mulla on 4 viikkoa, eli mun kesäloman verran vaeltaa tää noin 600 kilometriä pitkä reitti. Ja mielestäni ainakin se on ihan realistinen suunnitelma, mikäli sikäli kunto kestää ja kantti myös.
Mutta toistaiseksi en oo mitenkään huolissani siitä, mutta tietty nähtäväksi sitten jää, että miten mun käy. Mut joo, kauhean ruuhkanen toi reittihän ei ole, että se kulkee aika tuolla syrjässä. Ja tästä sitten päästäänkin siihen, että miten toi ruokapuoli ja muu sitten pitää hoitaa. Eli kumpikaan meistä ei kauhean innokkaasti 4 viikon ruokia mukanaan kanna, niin kaivoin sitten tosiaan Google Mapsin ja sen retkikartan auki ja aloin sitten katsomaan, että minkälaisia paikkoja siihen sitten mahtaisi osua matkan varrelle noin 5 päivän välein, eli semmoiseen reilu 100 kilometriä semmoisella etäisyydellä, että mitäs paikkoja siinä sitten olisi. Ja tosiaan 2 ensimmäistä täydennyspaikkaa on varmistaneet, että heille sopii tosiaan vastaanottaa täydennyspaketti. Ja jos et siis tiedä mikä on täydennyspaketti, niin siellä on siis seuraavalle välimatkalle tarkoitetut ruuat, kaasut tai muut semmoset, mitä nyt sitten kulutustavaroita sitten tarviikaan seuraavaa etappia varten. Ja tosiaan ensimmäinen täydennyspaikka on Suomun luontotupa. Kiitos teille, että varmistitte, että teille sopii tosiaan vastaanottaa ja säilyttää meidän täydennyspakettia. Ja lähtöpisteestä Suomun luontotuvalle on 100 kilometriä. Ja jos nyt miettii, että ollaan just aloittamassa reissua, niin veikkaisin, että joku 5 päivää voisi olla aika realistinen aika sinne sitten kävellä. Nämä päiväarviot on kyllä sitten semmosia, että niihin kannattaa suhtautua ihan varauksella, että me mennään ihan fiiliksen ja kunnon mukaan noita välimatkoja. Tietty joku tolkku pitää olla, että on rajallinen aika, että ehtii sitten perille. Mutta liian kovaa ei kannata aloittaa, ettei sitten heti mene paikat sitten rikki. Mut joo, Suomun luontotuvalle tosiaan 100 kilometriä ja sitten Suomun luontotuvalta seuraavaan paikkaan Ruunaan retkeilykeskukselle on 70 kilometriä. Tää on aika lyhyt välimatka, mutta mieluummin näin päin kuin se, että sitten joutuu kantaa useamman päivän ruokia. Ei sillä nyt, että jotenkin en haluaisi kantaa mitään kauhean painavaa tai valittaisin siitä, että kyllähän se kuuluu asiaan, että reppu jonkun verran painaa, mutta jos voi päästä helpommalla, niin miksipäs ei. Elikkä Ruunaan retkeilykeskus on toinen täydennyspaikka ja kiitos myös teille, että varmistitte, että teille sopii vastaanottaa ja säilyttää meidän täydennyspakettia. Ruunaan jälkeen onkin sitten jo Kuhmo seuraavana. Ruunalta Kuhmoon on 120 kilometriä matkaa. Varmaan sekin joku sitten 5 päivää voisin veikkailla. Ja tosiaan jäi sanomatta, niin Suomulta Ruunaalle varmaan menee 2,5 päivää, koska en usko, että ihan vielä tuossa kohtaa viittii 35 kilometrin päiviä vetää, mutta se jää sitten nähtäväksi. Mut joka tapauksessa Kuhmo on sitten kolmantena. Ja Kuhmoon tosiaan lähentetään sitten varmaan Poste Restante-paketti lähtiessä. Eli siis jos ei ole vakituista postiosoitetta tai muuta, niin voi lähettää Poste Restantena paketin postinumeron perusteella. Ja sinne siis lähetetään loppupätkän semmoiset kuivatut kasvikset, lihat, mitä nyt niin kuin isommat satsit sitten sinne Kuhmoon, mitä tarvitaan. Ja mahdollisesti, jos siinä reissun aikana sit huomaa, että tarvii vaihtaa jotain kenkää, varustetta ja muuta, niin voi sitten kotopuoleen soitella ja pyytää, että onnistuisiko, jos laitat paketin sinne. Ja Kuhmossa sitten käydään kaupassa ja tosiaan tehdään uudet täydennyspaketit sitten loppureissulle. Että tosiaan tuon loppupätkän täydennyspaikat ei ole vielä varmistaneet, että sopiiko pakettien lähettäminen vai ei, mutta aika luottavaisin mielin mä oon kuitenkin joka tapauksessa niiden suhteen. Ja sit jos se ei onnistu, niin kyllähän sitten hätä aina keinot keksii, eli liftaten pääsee lähimpään kaupunkiin tai sitten kantaa vaan pidemmän pätkän verran ruokaa, että eipä se sitten kauheasti siinä haittaa. Tai ei se ainakaan niinku reissua sitten kaada.
Mut Kuhmosta sitten seuraava paikka. Mä en nyt ihan ole varma, Teemulla oli joku kaveri, jolla on joku mökki siinä välissä. Et sinne varmaan sitten ehkä jotain parempaa ruokaa ja sen semmoista, kun on puitteet sitten kokkailla, niin tulee varmaan sitten pyydettyä. Mut mä en nyt sitä tähän sisällytä, kun mä en ole ihan perillä siitä kuviosta. Mut Kuhmon jälkeen seuraava on Vartiuksen raja-asema. Siellä näyttäisi olevan semmonen kahvila, kyläkauppa, ravintola, mikäli jää huoltoasema kuin Mattilainen että Pöllänen, niin heihin on ollut yhteydessä, että onnistuisiko heidän vastaanottaa meidän täydennyspaketti. Mutta netin perusteella siinä näyttäisi sit samalla olevan joku pieni huoltoaseman tyyppinen paikka, että kyllähän siitäkin sitten, mikäli tämä pitää siis paikkansa, niin uskoisin sitten löytyvän riittävästi aineksia seuraavaa etappia sitten varten. Ja sanoinkohan mä jo, että kuinka paljon sitä etäisyyttä, mutta Kuhmosta tänne Vartiukseen raja-asemalle on 140 kilometriä. Tässä kohtaa mä en enää heitä mitään päivämääriä, kun mun ei ole mitään käsitystä, että mikä se vaelluskunto silloin on. Mutta joo, sitten Vartiuksen raja-aseman jälkeen seuraava paikka on Raate. Ei olisi mitenkään välttämätöntä, sillä Raate on vaan 60 kilometrin päässä tuolta raja-asemalta, mutta henkilökohtaisesti on kiinnostunut Raatteen historiasta ja muusta, ja en usko, että kauhean usein tulee sitten matkustettua tonne päin Suomeen, niin haluan sitten siellä semmoisen lähes nollapäivän viettää. Eli lähes nollapäivä tarkoittaa siis sitä, että siellä tosiaan vietetään semmoinen hyvä tovi, että kun saavutaan sinne, niin sinä päivänä on kävelty vähän ja sitten sinä päivänä, kun sieltä lähdetään, siis seuraava päivä, niin ei välttämättä kävellä niin paljon. Mutta joo, eli Raate on sitten täydennyspaikkana siellä. Raatteen jälkeen olisi sitten jo Hossa tiedossa. Raatteelta Hossa on 105 kilometriä. Siinä välissä on kuitenkin semmoinen pieni kylä kuin Juntusranta. Jos mä nyt raavin mun naamaa, niin täällä on hyttysiä. Älkää antako se häiritä. Mutta joo, Juntusranta, semmoinen pieni kylänen siinä, missä näyttäisi olevan K-kauppaa. Ei ole ollut vielä puhetta, että käydäänkö siellä kaupassa vai ei. Nämä loppupätkän täydennyspaikat vähän määrittää sen, että mikä homma. Mut tosiaan siinä on myös kauppa ja sitten posti- ja matkahuollon toimipisteet, eli sinne voisi lähettää vaikka täydennyspaketin, jos sikseen on. Mut joo, sitten on enää se Hossa jäljellä ja itse asiassa en ole kauheasti miettinyt, että mitä siellä Hossassa syödään, enkä ole myöskään miettinyt, että miten mä pääsen Hossasta kotiin, mutta en mä jotenkin, ehkä niitä voisi tässä jossain kohtaa vähän funtsia, että miten ne paluujärjestelyt sitten hoitaa, mutta nyt on ehkä enemmän niin kuin kiikarissä se, että pääsee perille asti ja mä uskon, että sitten loput sitten menee omalla painollaan. Et semmonen reissu siis olisi tiedossa ja innolla odotan ja silleen hyvällä tavalla jännitän ja ihan mielelläni niinku, lähden haastamaan itseäni ja katsomaan, että mistä on tehty. Ja sen verran ehkä sanon tähän, että mä oon itse luonteeltani siis semmonen vähän suuruuden hullu, että kenenkään ei tarvitse missään nimessä tämmösiä pidempiä vaelluksia tehdä, jos ne ei kiinnosta, että mitään yhtä ja oikeaa tapaa ei niin kuin ole vaeltaa tai retkeillä, että jokainen tekee omalla tyylillään. Mut joo, mä luulen, että siinä oli sitten sisällöt tämän videon osalta. Jos nyt joku käytännön juttu jäi mainitsematta, niin heitä kommenttia tuohon alle, niin mä ihan mielelläni vastaan kysymyksiin. Seuraavalla videolla mä varmaan sitten kerron vähän, että miten mä oon valmistautunut tähän reissuun ja jännittääkö mua joku tai pelottaako ja mitä mä odotan tältä reissulta. Mut jos katsoit tän koko videon tänne asti, niin mä kiitän sua katsomisesta ja jos sua kiinnostaa seurata mun tulevaa reissua tarkemmin, niin YouTubeen tulee varmasti videota, mutta veikkaan, että vasta reissun jälkeen
Mut jos haluat reaaliaikaisempaa tietoa, että miten mun reissu etenee, niin pistä mun Instagram-tili Katski Hikes. Laitan sen myös tuohon videon kuvaukseen niin seurantaan, niin sinne tulee varmaan sitten päivitetty vähän enemmän kuulumisia sitten polun varrelta. Joo, kiitos vielä kun katsoit ja pistä ihmeessä kanavatilaukseen, jos sua mun reissut ja höpötykset kiinnostaa. Ja nähdään ensi videolla. Moikka!